Varjosta valoon on Danceability Finland ry:n työpajahanke, jossa esitellään tätä Danceability-menetelmää ja sitä viedään erilaisiin toimintaympäristöihin. Ja ihmiset pääsevät kuulemaan, mistä on kyse ja itse kokeilemaan tätä menetelmää. Aluksi me tehdään yhteinen alkupiiri ja esittäydytään. Kerrotaan vähän Danceability-menetelmästä ja sen taustasta. Ja me ollaan myös alkuun demonstroitu, mitä ne meidän pääelementit on. Ja jos on vaikka ollut pyörätuoleja tai jotain muita apuvälineitä, niin ollaan myös näytetty ja kerrottu, että miten niitä käyttävien ihmisten kanssa liikutaan. Danceability on tanssi-improvisaatiota, sanatonta viestintää. Se avautuu musta tosi hienosti, koska siinä on tosi selkeät peruselementit. Ja se, että se lähtee kehon tuntemuksesta, joka meillä kaikilla on. Sitten niitä harjoituksia laajennetaan vuorovaikutukseen toisen ihmisen tai toisten ihmisten kanssa. Ja myös pelataan ajoituksella ja sitten sitä tilalla ja sommitelmalla. No, yksi keskeisin asia mun mielestä on opettaa kuuntelua. Eli niin kun nyt improvisaatiossa ylipäätään, niin se on yksi lähtökohta. Kaikki harjoitukset on sellaisia aina, että jokainen osallistuja pystyy osallistumaan niihin omista lähtökohdistaan. Kyse ei sinänsä ole niistä vammoista, vaan se pitää aina nähdä sillä tavalla se tilanne, että ketään ei eristetä. Tavallaan katsotaan sitä yhteistä nimittäjää, että mitä kaikki pystyy tekemään. Ja se siinä onkin hyvä, että tuodaan sitä ajatusta siitä, että kaikenlaiset kehot voivat liikkua. Me ollaan käyty niin sanotusti erilaisissa instituutioissa ja jokaisessa instituutiossa on omanlainen arki ja arkirutiinit. Me ollaan sillä tanssilla ja liikkeellä tuotu sinne jotain mahdollisesti uutta myös sekä asiakkaille, mutta myös siellä työskenteleville henkilökunnalle. Ja he on saanut myös mahdollisuuden sen tuokion ajaksi niin kuin tiputtaa ne normaalit arjen roolit ja kohdata vaan toinen toisensa sen tanssin ja liikkeen kautta. Kun meillä on kuitenkin yhteiskunnassa ihmisiä, jotka ei voi itse valita liikkumista tai tanssimista, mutta kuitenkin me ollaan kaikki kehollisia omalla tavallamme, niin mä koen, että täällä on sillä tavalla tarve,